Jes, näin mennään taas. Tervetuloa Mighty Finland podcastin pariin. Tänään tota, paljon toivottu jakso, kun taisteli pari Villeet Villen lisäksi. Studiossa on totuttu tapaa tulitukea antamassa Charles Lones Pasternak. Tervetuloa. No kiitos, mahtava olla täällä takaisin ja kiitos kaikille kuulijoille. <sum> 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 Joo, se on kyllä semmoinen niin kuin jatkuva teema, että hei, Charlie takaisin studioon puhuu siitä tästä ja tuosta. Kohta meitä ei tarvita enää ollenkaan. Nimenomaan. Ei, ei, ei missään nimessä hei. Hei, tota, tänään tarkoitus puhua vähän siitä, että kun tämä, turvallisuustilanne vähän niin eskaloituu ja tämä jakso työnimi oli, että Charlie Eskalaatio, niin tota, tilanne eskaloituu, pitkittyy ja koko ajan tulee uusia ulottuvuuksia. Ähm, turvallisuustilanne muuttuu jäljellä ja sen seurauksena meidän maailma tuntuu muuttuvan niin kuin lähes päivästä toiseen, ainakin tietyissä domaineissa, niin Käydään tänään vähän läpi, että mitä kaikki on tapahtunut, mitä tästä kaikesta pitäisi ajatella, ja mihin kannattaa kiinnittää huomiota ja mihin kannattaa käyttää energiaa ja ehkä, että mihin ei tarvitse käyttää energiaa. Mighty Finland Podcast tuotana yhteistyössä Savotan, Varustelekan ja Savoksin kanssa. Mitä kannattaa ajatella ja, ja mihin, mitä asioita kannattaa ajatella käytännössä? Et koska paljon asioita tosiaan tapahtuu ja ihan kaikkeen ei välttämättä kannata keskittyä. Just näin, mä oon ainakin kiinnittänyt huomiota siihen, että, että, muutenkin siis välillä se uutisten lukeminen menee otsikkotasolle vaan. Ja nyt mä oon mennyt siihen, että mä en, mä en, niin kuin viimeisen viikon sisällä tulleissa uutisissa, mä en ole millään tavalla enää niin kuin sisällä, koska mä en vaan pysy mukana siinä luupissa, että jotain tapahtuu, sitten syntyy joku somemyrsky tai jotain, nousee esille ja mä en ole vaan siinä enää messissä. Niin, eikö tutkijalle makseta just siitä, että pysyy niin kuin kartalla näistä asioista? Joo, mutta pitää kyllä myöntää, että vaikka on iso iso nippu kollegoja, joiden kaikille myös maksetaan, että ne seuraa omia alueitaan tai maita, teemoja, niin vaikka puhuu heidän kanssaan, niin eihän, eihän niin yksi ihminen voi. Pitää vaan hyväksyä, että isojakin asioita menee ohi. Et nyt satun tietää, että niin kuin Brasiliassa oli vaalit ja, ja niin ehkä Amazonin näkökulmasta hyvä, oikein ehdokas voitto ja näin. Tiedätkö mitään muuta? En kauheasti. Että pitää Joo. vaan hyväksyä, että asiat jotkut menee ohi, mutta just tämä pointti, joka tuli esille, että sitten myös että mistä murehtia tai ei. Hmm. Että me jossakin vaiheessa varmaan puhutaan ehkä vähän ydinaseista, niin, niin kuin, onko se iso asia ajatella ja mistä pitäisi puhua? Kyllä. Kannattaako normi kadun ja miettiä sitä kauheasti? No ehkä ei, koska siihen ei vaan nyt voi vaikuttaa. Just, just, näin. Näin. just näin. Hei, mitä sulla kuuluu? Mitä on kuulunut taas niin lähiaikoina? Mä ajattelen, sulla on aika kiireistä nykyään. Uh, joo, on ollut. Mulla oli jotenkin tämä niin tyhmä illuosio kevään jälkeen, että niin kuin, sitten sitä voisi niin kuin, nyt koko syksyn niin kuin, lukea, miettiä asioita, kirjoitella, mutta ei ihan, <coughs> ei ihan ole mennyt. Niin, mutta tota, niin, mitäs, mitäs tässä matkoja, puhematkoja ympäriinsä ja nyt viimeiset pari päivää, niin uh, ilmavoimien järjestämä uh, Santa tällainen Air Power 2022 konferenssi, niin sitä moderoimassa ja sitten tietenkin kuuntelemassa ja, ja keskustelemassa fiksujen ihmisen kanssa. All right. Mitäs sieltä ei päällimmäisenä haaviin? No jos mä mietin niin kuin reserviläisen näkökulmasta, niin kyllä mä sanoisin sen, että puhuu niin F-35, tietenkin siitä puhuttiin paljon, siellä oli Hollannin ilmavoimien komentaja puhuu siitä, että miten tätä niin viidennen sukupolven suorituskykyä rakentaa ja muuta, mutta reserviläisen näkökulmasta, niin se, että se on niin kuin Suomi puolustusvoimat, jotka hankki suorituskyvyn ja ilmavoimat operoi sitä, mutta huomioiden, mitä kaikkea se kone tulee pystyy tekemään yhdessä ja sitten muidenkin kanssa, niin kyllähän se on asia, joka palvelee normi niin kuin merivoimien tyyppiä tai, tai maavoimien reserviläistä ihan eri tavalla ja paljon enemmän kuin nykyiset hornetit, oli sittenkin kyse, se niin kuin, niin kuin, niin kuin imee tiedostelutietoa. Joka minuutti, kun se on ilmassa, niin se vaan niin kuin imee kamaa. Ja sitten se yksi kysymys on, että miten sitä saadaan hyödynnettyä, mutta se, että se on oikeasti niin kuin Suomen puolustusvoimien suorituskyky jota ilmavoimat operoi, niin se oli niin kuin yksi kansallisesta reserviläisnäkökulmasta ehkä äh, mieleenpainovimmista asioista. Ja sitten tietenkin, että siellä oli yksi, yksi tyyppi, joka puhuu siitä, että miksi Venäjä ei nyt ole kontrolloinut Ukrainan ilmatilaa ja, ja sitä, sitä osaa, niin kyllä se oli silmiä avaava, mutta muistutti myös äm, siitä, että molemmilla puolilla on tietenkin propaganda tässäkin ja että Ukrainan ilmavoimat on ottanut pataan todella kovaa. Että kun Suomessa oli silloin HX-projektin aikana kysymys, että tarvitaanko me nyt näin monta hävittäjää näin, no ukrainalaisin koneita ehkä tippuu enemmän kuin suomalaisia Hornettia tippuu tai F-35, mutta kun on kyse kunnon sodassa, niin kyllä niitä koneita vaan tippuu järkyttävä määrä. Ja tietenkin ohjukseenkin kuluu järkyttävä määrä. Niin tuotta, se oli kyllä aika silmiä avaava nämä niin kuin, luvut. Uh, Että ei puhuta paras, parista tai edes vain parista kymmenestä koneesta, vaan ihan niin kuin, paljon. Niin just. Mä en tiedä, osaatko vastata tähän kysymykseen, mutta mulle heräsi tuosta just F-35 ja sen niin semmoisesta informaation prosessointikyvystä ja, ja niin kuin siitä, että se on hyvinkin keskeinen assetti niin kuin Suomen puolustukselle ihan yleisesti, niin oliko tämä nimenomaan semmoinen niin uniikki kyvykkyys just nimenomaan f 3 vai olisiko, olisiko siinä HX-hankkeessa muilla mukana olleilla hävittäjillä ollut sama, samanlaista kapasiteettia tarjota meille, vai oliko se nimenomaan nyt? Ehkä samantyyppisiä, ne on tietenkin kaikki Salaisia, mutta olen ymmärtänyt, että Super Hornetin se Growler-versio, niin sekin on aikamoinen imuri. Olen myös ymmärtänyt, että oikeasti Gripenkin on aika hyvä, mutta taas ehkä F35 ei nyt ole sukupolvea edellä, mutta oikeasti niin kuin yhdistää näitä ihan eri tavalla. Ja totani, miten niitä käytetään, miten sitä informaatiota jaetaan. Ei vain Suomen sisällä, mutta sitten kun meillä on liittolaisia, niin, niin tämänkin pitää miettiä. Ei me nyt kaikkia haluta jakaa ihan heti kaikille, mutta tuota, niin, kyllähän se, niin se tavallaan ohi voi auttaa tykistötulen korjaamisessa. Samalla kun se on lentämässä johonkin muuhun tekemään niin kuin, muuta operaatiota, niin kyllähän se niin kuin, auttaa sitä niin kuin suomalaista tykistötyyppiäkin aika hyvin ja sitä maavoimaa, jota se tukee. Joo, noita ei tule välttämättä ajatelleeksi, kun ajattelee hävittäjää, että mitä kaikkea ne oikeasti sitten tekee käytännössä. Niin, eikö ne ole vähän semmoisia alustoja vaan, jotka pystyy toteuttamaan enemmän ja enemmän tehtäviä? Tai tästä ainakin puhuttiin silloin. Niin, mu muutakin kun lähettelee puikulaa niin, ilmoille. Tekee no. dogfightia ja soittaa Danger Zoneia. Tota, mä, mä oon kelaillut paljon sitä, että ensinnäkin miten hienot kuulostaa se, kun voidaan siis sanoa, että on liittolaisia tai tulee olemaan liittolaisia ihan suoraan. Se on jo niin mun makeen kuulosta ja tällainen reserviläisen kor korvaan särähtää kivasti. Mutta mä oon paljon kelaa sitä, että just et miten toi koko systeemi toimii, että millainen loop, se, se niin kuin loopi saadaan siihen tavallaan, että se ei varmaan se F35-dataa data niin kuin nappia kääntämällä siirry niin kuin Norjasta Suomeen ja just se oikea data ja mitä ne ei halua vaikka jakaa tänne tai mitä me sinne tai mitä ikinä, niin se on varmaan Siinä joutuu ei. jonkun verran pohtimaan tätä veikkaa. Ei, ja kun että okei, sehän niin kuin, sitä voidaan paljon, mutta jos mä nyt ymmärsin oikein, niin normi niin ehkä se niin palaa ja siellä on neljä teraa dataa. Joo. Yeah. Ähm, niin, tuota, niin, sitä rupeaa niin kuin, tulee aika paljon sitten. Äh, niin varmaan kaikille reserviläisilläkin, jo joilla on jotain niin kuin machine learning AI osaamista, niin äh, jos tässä vaiheessa on vielä niin KK-ampuja, niin kannattaa ehkä olla yhteydessä aluetoimistoon ja sanoa, että hei, voisin tulevaisuudessakin auttaa tässä asiassa. Niin ähm, mutta eikö, eikö, siellä ole myös firmat myös auttamassa. se tietenkin emme ole ainoa maa. Tämähän mm -hmm. on hyvä juttu, niin osana ja. NATOa, niin käyttäjiä on monia. Tulee Norjaa, Tanskaa, Hollantia, USA, tai niillä on kaikilla sama ongelma. Joo, niin joo. Ei meidän yksin tarvitse tai edes pidä ratkaista kaikkia tällaisia kysymyksiä. Luuletko sä, että siinä tulee mitään tällaista, niin kuin, että jos Suomi on aikaisemmin ollut vähän yksin näiden juttujen kanssa, niin siinä sellaista niin kuin että, että, että niin vaikeuksia jakaa esimerkiksi tämä meidän omaa tietoa sellaisella, niin tarkoitan nyt tämmöisellä niin kuin hyvin periaatetasolla, niin että, että pitääkö vähän ilmavoimien tai, tai PVn kipuilla vähän siinä, että halutaanko nyt jakaa tämmöistä tietoa? Varmaan tulee. Ja sehän pitää kaikki tehdä, ja tämä oli ehkä se toinen laajempi viesti, minkä nyt kuului hyvin usein, on että se tilannetietoisuuden Lisääminen pitää olla sama tilannekuva, jolloin sitä dataa pitää jakaa. Ja se kaikki pitää tehdä etukäteen. Sitä ei voi tehdä sitten niin kuin, kun sotaan alkanut, että hei, että mitkä on ne niin kuin, prosessit, ähm, tekniikat ja kaikki muut. Niin varmaan tulee kipuilua. Ähm, mutta no, se on ehkä, sanotaan näin, että lähes kaikki oli hellyttävästi sitä mieltä, että se tekninen yhteensopivuus ei tule olemaan se ongelma, vaan se on just ehkä tämä niin kulttuurispoliittinen organisatoinnin prosessi, joskus jopa lait, ja, ja. Jot, jotka on, on jutut. Ja, ja ehkä laajemmin, jos on, olen ymmärtänyt, niin Suomessahan äm, on aika laille levinnyt kuva, että me ollaan oltu äh, kumppaneita nyt parikymmentä vuotta. Me tiedetään moni juttuja. että sitten on jotain niin salaisia osia, mutta vähän niin kuin että me tiedetään suunnilleen, että miltä se huone näyttää, mutta me ei ihan tiedetä kaikista huonekaluista. Ja nyt itselle ei kauhean yllättäen, mutta ehkä se on oppimisprosessi, niin, niin jotkut on niin tajunneet, että vitsi, että ei vaan, että me ei tiedetty kaikkia tästä huoneesta, mutta tuolla on talo, jonka olemassaolosta me ei edes tiedetä. Niin kaikki nämä varmaan on osa sitä kulttuuriprosessi. <tuh> oppimista. Ja vähän niin kuin puolivakavasti ehkä voisi sanoa, että kiitos Erdoganin, että emme vielä ole liittolaisia, koska nyt meillä on vähän aikaa oppia. On tällainen niin väliporras, missä meidän, meille jaetaan paljon tietoa, me saadaan olla mukana monessa asiassa. Mutta vielä ei kukaan ole kysynyt, että hei, mikä se teidän näkökulman ydinaseiden käyttöä, koska ei ole jäseniä. Niin, kyllä. Ja siitä kyseestä ydinasestikin tuossa vähän myöhemmin jutellaan, mutta me silloin ihan ekoilla tai kun tehtiin jaksoja keväällä, niin heitettiin vähän läppää siitä, että toivottavasti sun ei tarvitse tulla tänne tekemään Ukrainan sodan tilannekatsausta viikko 53. Vielä ei olla siinä tilanteessa, mutta tuota, se nyt ei näytä siltä, että se sota loppuu ihan justiinsa. Ei mennä taas sinne ihan niin, niin kuin rintamatasalle sillä tavalla etenkin, kun tuota, se muuttuu vähän koko ajan. Siihen löytyy paljon parempia asiantuntijoita. Niin no sekin voi ehkä olla. <tos> <tos> Mutta mikä on sun tilannekuva nyt tästä niin kuin sodasta ja tästä turvallisuuspoliittisesta tilanteesta, ympäristöstä ja lähitulevaisuudesta? Mihin sä kiinnität huomiota tässä tilanteessa? Tämän Ukrainasta. Se on niin mahtava torjuntavoiton onnistumistarina. Ja selvästi kansakunta. Nyt kun Venäjä on tässä viime viikkojen aikana pyrkinyt tuhoamalla infrastruktuuria, tekemään kansanolot huonommiksi, tietenkin vaikuttamaan puolustusta sitä kautta, niin se yhtenäisyys näyttää olevan vahvempi ja vahvempi. Mutta se on kuitenkin kuollut konservatiivisesti ainakin joku 10 000, ehkä 20 000 sotilasta, miksei niin 100 000 siviiliä merkittävä osa maasta on vielä vastustajan käsissä, niin eihän se tilanne ole niin kuin hieno, niin sanotusti. Ähm. Venäjän suunnalta mehän naurataan, minä mukaan lukien, näille videoille, jossa on niin kuin joku näin niin kuin mobilisoitu tyyppi. Ja sitten kun ne on ihan randomia, siellä voi olla niin kuin poliisia, opettajia, lääkäreitä, jotka on nyt niin, niin, että joku on vetänyt tota niin, äh, kännit ja sitten niille annetaan joku niin kuin iso, iso isän. Kivääri suunnilleen. Joo, niitäkin on. Ukraina haluaa, että me nähdään niitä, mutta eihän se ole niin, että kaikki venäläiset yksiköt on tällaisia. Niin, kyllä. On joku syy, miksi Ukraina niin kuin on ottanut sellaisia tappioita kuin se on. Ja Venäjällä ei näytetä nyt kauheasti välittävän... Äm, ihmishengistä suuntaan tai toisiin omista tai muista, niin, se, niin kun helppo sanoa, että tämä mobilisaatio oli merkki siitä, että nyt Venäjä on niin viimeisillään. Sitten aina tulee niin uusi ja uusi esimerkki, mutta ei ne nyt näytä antavan periksi. Ja kyllä se näyttää siltä, että ei Putin tässä vaiheessa enää, kun puhutaan siitä, että nyt pitää niin tämä, niin diplomaattinen poppaskonsti tehdä niin, että Putin voisi niin vähän voittaa. Ukrainalaiset eivät tule sitä hyväksymään. Putin ei myöskään tule hyväksymään sitä, että hän joutuisi nyt vetäytymään, niin eiköhän se sota jatku. Se, joka voisi muuttaa tämän, on lännen tuen nopea hiipuminen, joko koska me ei haluta jatkaa, joka olisi virhe, tai sitten joissakin asioissa, niin meillä ei ole vain kauheasti varastoja enää. Tai sitten mennään siihen niin kuin oikeasti kansalliseen puolustukseen käytettävään varastoon. Ne, ne, ne. Um, niin tota. Niin, Ikävä kyllähän tämä näyttää jatkuvan. Um, ja vielä viimeinen rikun reflektio, missä ollaan. Me ollaan aika yhtenäisiä. Länsi kokonaisuudessaan oikeasti on. Uh, mutta eihän se tarkoita, että muualla maailmassa tämä nähdään minkäänlaisena mm, asiana. Et, et, et se nyt on niinku Venäjän ja Lännen, Naton, USAan juttu ja sitten niinku. Monessa maassa välitään enemmän siitä, että onko ruokaa tai jotain muuta. Ää, niin se, se on ehkä harha, joka vihdoinkin on selvinnyt, mä oletan, että kaikkia varmaan niin kuin, ää, kuuntelijoille nytkin, mm. että ei tämä ole niin mikään globaali sanktiopaketti, jossa kaikki maat on mukana, vaan isotkin maat, mukaan lukien Intia, niin kyllä ne haluaa istua siinä aidalla aika tukevasti. Että et hyvä, hyvä muistaa lännessä tavallaan, että me ei edusteta mitään yhtä suurta globaalia vastustusta vain Venäjällä. Joo, ihan, ihan erittäin hyvä pointti kyllä. Ja se on välillä vähän vaikea, vaikea muistaa tai pitää muistutella itteensä, että, niin, että vaikka me kaikki niin täällä lännessä vastustetaan tuota sotaa ja, ja Venäjän hyökkäystä sinne, niin maapallo on siinä mielessä on aika iso paikka ja eri toimijaa löytyy. Niin, jotenkin tuli herättää että hetkinen, niin eihän tuo Iran esimerkiksi niin kuin ihan kaikkia, kaikkia niin kuin kollektiivisia eurooppalaisia arvoja välttämättä jaa ja on niin suoranaisesti tällä puolella liittoumaa, että sieltä nyt edelleen niitä droneja myydään sinne ja lyövät tuhojaan. Niin. Pa pa paljon pal niitä ja pitää sanoa, että Iranista kun mainitsin sen, niin jos on paljon puuttu siitä, että Venäjällä nyt ei ole suuria protesteja niin kuin mobilisaation liittyen, niin No ta, niin, koska viranomaiset tulisi sitten ja pamputtaisi. Joo. Mm. No kyllä pitää nostaa vähän hattua iranilaisille naisille, tyttöille ja muille, että siellä niin, on ollut vähän eri meininki. Kyllä. Siellä on kyllä oikeasti niin kuin, iso vaihe silmässä sen suhteen, että nyt täytyy asioiden muuttua. Ja, ja, ja voi olla, että ikävä kyllä ne ei muutu, koska se järjestelmä on niin vahva, mutta kai se jonkunlaisen inspiraation antaa myös, että tällaisiakin voimia on olemassa. Niin, jos, sille, että jos siellä on hirveä, hirveä massa ihmisiä, jotka tota, demonstroi nyt ja heidät, heidät työnnetään taas maanrakoon, niin sitä tavallaan poista myöskään sitä ongelmaa, ja ne ihmiset on siellä edelleen, ne on nähnyt ne protestit, niin mitä sitten tapahtuu jollain 50 vuoden, 50 vuoden aikajänteellä? Kyllä, ja sitten vähän 50 vuoden aikajänteellä, niin tähän näyttää siltä, että sit kun tämä äh, sota päättyy, niin äh, skenaarioita, että mitä tapahtuu Venäjälle, niitähän on hyvin monia. Mutta todennäköisyyshän on, että jonkun vuosikymmenen niin kun syklillä, niin äh, kyllä Venäjä on sitten taas vahvistanut osakkeitaan. Niin, kyllä. Näin se vain todennäköisesti on, ja tämäkin on niin kun hyvä pitää mielessä, että vaikka se näyttää sotilaallisesti heikolta, niin niin se näytti 90-luvun alussakin. Niin, ja se siitäkin on loppupeleissä pelottavan lyhyt aika. Tuota, no itse asiassa tuosta napata kiinni, että kun paljon, paljon puhutaan tästä justiinsa, että niin neuvottelemisesta Venäjän kanssa ja niin ja näin, ja se, se narratiivihan on usein se, että, että sitten neuvotellaan se jotenkin siihen, missä, missä nyt venäläiset sattuu sinä päivänä vetäytymään justiinsa. Niin, tota, mutta onko lännellä vapaalla maailmalla millään muulla maalla niin Semmoisia diplomatian keinoja, millä Venäjän voisi oikeasti saada sieltä, niin, niin, sanotaan semmoisia niin kovia diplomatian keinoja, millä sen voisi oikeasti, jos nyt Biden ja kumppanit niin kuin put their foot down, millä saataisiin niin kuin Putin oikeasti pois. Onko mitään sellaista? Ei. Osittain koska ei Ukrainan yli voi sopia mitään hmm. tällaista. Sitten voi tietenkin kysyä, että miten moni luottaisi siihen sopimukseen Venäjän Kyseisen, nykyisen poliittisen johdon kanssa. En mä näe mitään sellaista ähm, mahdollisuutta. Ei ole ei niin mitään, mitä voisi tässä vaiheessa tarjota. Kerran Venäjän poliittinen johto on tehnyt selväksi, että nyt tämä on tämä niin kuin suuri, että, että tämä on niin kuin yksi paikallinen konflikti heidän mielestään. Ja kyseessä on suuri, laaja, globaali konflikti länttä vastaan niin sanotusti ja nyt on niin kuin heidän vuoronsa ja sitten Kiina tekee mitä tekee, niin ei se, että heitä, te saatte niin pitää krimin hetken ja sitten tulee kansanäänestys ja vetäydytte tuolta, niin ei, ei, mitään sellaisia ole, eikä, eikä mun mielestä pitäisikään olla, ellei se eksplisiittisesti ole Ukrainan poliittinen johto, joka jossakin vaiheessa, vähän kuten meidän talvisodan lopussa päättää, että nyt, nyt on pakko saada jonkunlainen diini tuosta oikeastaan niin mul herää just se kysymys, että sä, niin mikä on semmoinen realistinen päätös tälle sodalle? Näet sä mitään semmoista lopputulemaa tällä hetkellä, mikä sä näet sellas, mikä voisi käytännössä toteutua tässä lähiaikoina? Ikävä kyllä en. Ukrainalaisillehan se hyvin selvä, että niin kaikki maa mukaan lukien Krim, vapautetaan, piste. No se on tavallaan helppo sanoa, mutta eihän sitä kyetä tekemään ilman massiivista sotilaallista ja taloudellista tukea. Et siinä mielessä länsi voi vähän niin kuin, eh, voi vaikuttaa näihin tavoitteisiin. Mutta tota, niin, se on ukrainaisten näkökulma. Venehän on sanonut, että nyt on nämä fiktiiviset alueet jotka kuuluu tuotta, niin Venäjään tai Krimin tai Grim, suhteen jopa uhattu että hei ydinaseita voidaan käyttää myös pelotellaakseen meitä kyllä mutta mä en suoraan sanoin juuri nyt näe että mikä voisi olla se poliittis-diplomaattinen ratkaisu jonka Venäjän nykyjohto ja Ukrainan poliittinen johto hyväksyisivät. En näe. On, kyllä, on kyllä, pirullinen tilanne kaikin puolin. No hei, katsotaan vähän kotimaahan. BV on ollut paljon harjoituksia ulkomaisten kumppanien kanssa. On ollut oikeastaan aika makea seurata sitä, miten tota, niin, millä nyt alkoi jotenkin kesäkuun loppupuolella. Ehkä just ehkä siellä paikkeilla, missä kun meillä kotiutuu jengi ja meillä on ehkä tietyllä tavalla valmius vähän alhaalla, niin sitten sit tulikin kansainväliset kumppania reenaileen, niin on ollut kyllä makea, makea nähdä, miten, ja miten se on jatkunut niin tähän päivään asti. Ja, ja tota, nyt jopa sitä myötä, että oliko, tässä just tuli tieto, että Jenkkien, niin onko heidän merivartiosta vai, vai rannikkovartiosta, niin heidän laiva on itämerellä tulee käymään tuossa. Ja oliko se Turkuun, tuota, menee pariksi päiväksi jotenkin. Se on kaukana kotoa. Se on, joo, joo, aika silleen, niin kun katsoo meidän, meidän tota, turvat sun muut, niin ne aika niin kuin, ne meidän vesille ja, ja tota, varmistaa, että täällä on kaikki hyvin, niin se, kyllä, se, on, se, on, vähän erilainen maailma tuo Jenkkien, että ne tulee täällä käymään. Siellä on vähän isompia, sittenhän on prikaatissa niin on tämä tota, niin, logistiikkarypäs. niin, logistiikka parisataa henkilöä, se on niin kuin, lähes joka päivä tulee Twitterissä kuvia ja mitä on sinä päivänä harjoiteltu ja muuta. Sitten oli tämä tota, niin, se iso ää, ää, WASP-luokan alus, Joo. joka oli täällä, niin sehän harjoitus pistettiin kokoon nopeammin yleensä, niin kuin yleensä edes joku paikallinen kansallinen harjoitus tehdään ja, Joo. ja näitä. Joo, onhan se ollut niin kuin hienoa nähdä. Niissä on ollut mukana paljon enemmän reserviläisiä. Useinhan ne on ollut niin kuin varusmiehe joitakin reserviläisiä kantahenkilökuntaa tai, tai näitä yksiläisiä, mutta on enemmän reserviläisiä ollut mukana, joka on tietenkin hyvä, koska Sodanajan ajan joukothan on reserviläistä koostuneita, Kyllä. ei niin sen hetken miehistä ja naisista pari pikkupoikkeus lukunottuna. Joo, onhan se ihan mahtavaa. Ja, ja siihen syssyy vielä niin paikalliset harjoitukset, paikallisjoukot, niitä on ollut, mutta nyt tämän niin on, että niistä tulee, niin kuin, niistä tulee kunnon, kunnon setteja. Joo, täytyy siitä, mikä se oli se botski, sanokaa nyt tämä. Kearsarge. oli tossa, niin siis se oli hauska. Kävin katsomasta yksi päivä silloin, kun se oli tohon ankkuroituna. Ensinnäkin oli, siis se, minkä kokoinen se laitos oli, herra jestas. Siis kauhistus, se, se, mikä määrä siellä on helikopteria ja näitä ospriita ja, ja oliko siellä härjereitäkin suurin piirtein mukaan, niin aivan jäätävä määrä. Ja sitten se, että miten paljon porukkaa oli tullut katsoa, siis ne oli ihan kuin festarit. Joo. Siis ne, ne ratikat, mitkä meni siihen tota, satamaan, ihan täynnä porukka. Ihan kun sä olisit menossa katsoa jotain suurtakin urheilutapahtumaa tai jotain. se, Sanon, se oli hienoa. Sanonpa hieno. vaan, että siellä kun olisi ollut satamassa Ville ja Ville ja pari lavallista olut M22 ja olta sitä myytys siitä, niin ei olisi, ei olisi kauaa tarvinnut seistä, niin olisi myyty ei ole. olisi tarvinnut varmaan eurolavat. No, no jo. joo, vähintään. Sillä olisi jotain live-podcastia tehdä Joo, jo, näytetään se, se seuraava kerta. No, oletko, oletko kiinnittänyt mihinkään erityiseen muutoin huomiota tässä, kun on ollut näitä harjoituksia Enimmäkseen jenkkejä brittien kanssa. Niitä on ollut niiden kestot, että siis on ollut amerikkalaisia erikoisjoukkoja nyt on ollut vuosia Suomessa, mutta ne on usein tullut niin kuin viikko, kaksi maksu, niin tulee niin kuukauden ja sitten tehdään jotain. Ja, ja varmaan, jos ennen ainakin se tarina on ollut, että et jenkit tulee tänne harjoittelemaan kansainvälisiä kriisinhallintaoperaatioita varten, niin nyt ehkä sen tarina voi jättää pois. <laughs> ja sitä paitsi sisäisesti ne voi puhua niin kuin... Ä, ei vihollisesta, vaan potentiaalisesta vastustajasta Venäjä. Sen tiellä, että joku random keltainen vastustaja ja, ja kriisinhantaoperaatio. Niin niin mitäs me tehdään, jos tulee sota? Meidän pitää toimia yhdessä. Miten erikoisjoukot toimii Suomessa ilmavoimien kanssa, merivoimien kanssa ja näin, niin, niin varmaan vähän eri sykä. Joo, ja mitä olen ymmärtänyt niin kuin erityisesti noiden niin konventionaalisten joukkojen puolelta, niin Tuota, se, mihin kiinnitin huomiota. Yksi, mihin kiinnitin huomiota, oli se, kun Jenkin Mariinit oli, oli treenaamassa tuossa Hangonniemellä. Ja siinä yhdessä videossa he sanoivat, että the Finns operate on a varsity level. Niin se, se, oli niinku, se lämmitti sydäntä kovasti. Ja toinen, mihin kiinnitin huomiota, oli se, kun Britit harjoitteli ja he kommentoi heidän omassa videossaan, että kun nämä, Jotenkin ikään kuin, että nämä metsät on niin no metsiä siis, ja tiheitä ja tälleen. ne oli kuitenkin ne joukot, jotka oli niin tuossa virossa mun mielestä oli jo pitkään. He kokivat, niin kuin, että luonto ja, ja, maasto on ihan erilaista verrattuna siihen. Niin se oli kyllä niin kuin, varmaan ihan konkreettisesti hyötyä tuommoisesta saa. Nyt näinkin tietää jossa, että Suomessa on metsää. <laughs> siis, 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 kyllä, ja, ja miten, miten mä just, oliko se viime viikolla, joku tämän viikon aikana, ähm, siitä, että tuota, niin on kouluttamassa sitten brittejä, ja virolaisia, ja niin kuin, arktiseen sodankäyntiin lokakuussa. Ja. <tö> siis joka kertoo paljon, koska heille tai niin kuin marraskuussa, niin onhan silloin varmaan, tai Lapissa on lunta. Mm. On myös pakkasasteita. Jep. Mutta mä rupesin miettimään, että mitä sitä voi tehdä loka-marraskuussa. Mutta sitten mä tajusin, että riippuu niin kuin lähtötasosta. Kyllä. Mm -hmm. Ja, ja siis, siis arktinen alue arktinen alue läpi vuoden. Se ei ole vaan se. Niin kuin kylmä ja valkoinen sillä osa vuodesta, vaan se on niin kuin pimeä ja märkä. Märkä ja soinen niin Joo, myös. Ja kivinen. <coughs> Joo, mutta tuosta niin hyvä pointti, mitä ei just sille itse tule ollenkaan, on se, että, tosiaan, että ne olosuhteet, mitkä me otetaan täysin itsestäänselvyyksinä täällä, niin ne on oikeastaan niin kuin meillekin valttikortteja, kun niissä on tottunut operoimaan. Niin. Siis, siis todellakin, ja mietin yksi lisäasia tästä Airpower-konferenssista, niin Natossahan nyt mietitään jenkit, merivoimat on miettinyt, että Marine Corps oikeastaan, että miten operoidaan tässä niin kuin lentotukikohdassa, jotka ovat tosi isoja ja pysyviä. Mm. Äh, et, et mitään, niin kuin, äh, miten Ukrainakin tai Ukrainan ilmavoimat on, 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 jotenkin pysynyt koossa, että se niin kuin, äh, hajautetaan, liikut. Tähän on mitä ilmavoimat on tehnyt niin kuin, Jäti ajat. Kyllä, no, juuri ei, näin. Siis kuulostaa jotakin tutulta. <laughs> Joo, siis juuri näin. Eli siinäkin on yksi esimerkki, mikä niin kuin meille otetaan ihan normaalina. Joskus se ennen vanha ehkä on unohdettu jopa niin kuin mainita siitä, kunnes sitten joku vieras sanoo, että Ai, te teette tätä. Niin nyt, nyt ihan oikeasti niin kuin Naton tasolla ymmärretään, että niin kuin ehkä Suomen ilmavoimat on sitten uusimpana jäsenenä oikeasti se Center of Excellence tällaiseen niin kuin resilienttiin sodankäyntiin, missä on hajautettu toimintaa. Ää, niin, niin, juuri näin. On, on, monta asiaa, jotka otetaan ihan itsestään itsestäänselvyyksinä ja sitten, sitten muut katsovat, että vitsi, että tämä on aika siisti oikeastaan. Muistakaa ihan hirveän väärin, että pari vuotta sitten luin semmoisen artikkelin, että Jenkkien ilvo, ilmavoimat harjoitteli, olisiko ollut Puolassa tällaista, niin kuin, että ehkä vähän erityyli tai just kun he siirtyy tästä tota, terrorismin vastaisesta sodasta tällaiseen konventionaaliseen sotaan, niin tällainen, että he olivat niin pari viikon harjoitus ja, ja kaikki henkilöstö oli niin kenttäoloissa pari viikko putkeen. Sitten kun Jenkkien ilmavoimat joutui, joutui toteamaan niin ihan kautta linjaa, että näin ihan helppoa ollut. sitten niin niin huoltohenkilöstö, jotka on tottunut siihen, että he voivat tulla siellä Aavikolla tai Jenkkilässä tai jossain, Ramsteinin tukikohdassa voi vaan kävellä sieltä niin lämmitetyistä punkista ja, ja mennä vähän rassaa sitä helikopteria tai hävittäjää, niin ei olekaan niin helppoa sitten, kun et, et tota, asua ja käydä bajamajassa ja syödä kenttä niin tota. Meidän niin kun tulevana Naton jäsenenä meidän niin vastuu on kutsua näitä. Ei tavallaan naura, että hahaa, portugalilaiset tai italialaiset. Hei. italialaiset f 3 vitoset Suomeen sitten. Ja sitten niin kun opitaan vähän kantapään kautta, autetaan muuta. Koska mehän halutaan, että ne sitten tulee myös auttamaan, ja silloin on pakko olla harjoiteltu, ja silloin ehkä itälaiset tajuu, että no, sitten kun pitää mennä auttaa suomalaisia, ruotsalaisia, norjalaisia, niin sitten tarvitaan tällainen paletti varusteita, tarvitaan näitä juttuja ja niin niin meidän pitää myös muistaa se, että mullaan, että jos me halutaan sitä apua paikoissa, tilanteissa, jotka meillä on normaaleja, niin meidän pitää oikeasti sitten ottaa se aika, resurssit, raha, ja tukea sitä koulut, muiden kouluttautumista täällä. Niin se on aika niin kuin, niinku, tosi konkreettiselle tasolle tulee se, niinku, se että se, on, niinku, se, voi paperilla olla sitä, että nämä joukot tukee näitä, mutta se on ihan konkreettista sitten, että mitä varustetta menee ja minne. Ja, nyt kun oli tämä, Baana-harjoitus, kun Jou, Joutsen kohdalla laitettiin tuota, valtatie poikki niin sanotusti, niin sekin oli hauska, että se nousi ihan niinku kansainväliseksi uutiseksi isoilla uutiskanavilla, ja sit mä sain että se niin viestiinkin Frendeilti että tehtiinkö teillä oikeasti näitä, te että laitettiin valtateen että te ilmavoimat voi harjoitella. Sitten, nyt joo, ihan samalla tavalla kuin on tehty vuodesta toiseen, en tiedä mistä vuodesta asti, mutta. <laughs> ei ole mitään uutta, nyt joku toimittaja vaan nappas kiinni siitä. Niin. Siinä näkyy PV äh, PVn Combat Cam-videossa niin, niin äh, klippi, kun että tulos risteily- tai balissio-ohjuksia äh, hälytys ja sitten okei, okay. mutta niin kuin kaikki koneet ilmaan nopeasti, ei ne välttämättä kaikki tiedä, minne ne laskeutuu, yeah. mutta niin kaikki lentävä nopeasti ja kaikki muut hajantuu, niin kyllähän sitäkin pitää harjoitella. Um, taisi olla niin, että suomalaiset myös meni Ruotsiin ja niin kuin vaan, että hei, me laskeudutaan tänne, tehdään temppumme täällä ja sitten niin kuin palataan in the fight. Ja just tällaisia pitää harjoitella, ei se tarvitse joka viikko, joka vuosi harjoitella, mutta ainakin katsoa, että mitä, op, mitä opitaan ja, ja, ja näin, niin hyvähän tämä on. Kyllä. Ja tota, joo, seurataan. Harjoitusten jatkumista. Hämmer22 on nyt käynyt se Niinisalassa, mikä ihanaa. Mä muistan, kun mä kesällä juttelin Jenkeille, jotka oli Santiksessa treenaamassa, että kun oli aivan upea keli, siis aivan täydellinen keli, just sellainen, mihin Jenkki Armeija on varmaan tottunut niin kuin ainakin tiedysmielessä. Tota, sitten mä sanoin, että sitten kun toi sitten kuule se pumppu, joka tulee tänne marraskuun lopulla treen, tai marraskuussa treenaamaan, niin se on vähän eri meininki, niin se on nyt. Se on nyt. <tos> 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 Hei, mutta niissäkin kokemuksissa tulee hienoja muistoja monelle tulevalle reserviläiselle. Se on erittäin totta. Se on, se on todella totta. Tärkeää kokemusta. Niinpä. No hei, sitten jos vähän katsotaan taas laajemmin tätä, että mitä tässä on tapahtunut viime aikoina meidän lähes välittömässä turvallisuusympäristössämme, jos katsotaan vähän niin poispäin Ukrainasta, mutta silti, silti sinänsä niin kuin vahvasti asiaan liittyen, niin tosiaan tämä Nord Stream-eskalaatio, jos sellaisesta voidaan puhua, niin mi millaisia tunteita se on sussa herättänyt ja, ja niin kuin mitkä asiat tulee ensimmäisenä pinnalle? Mm. No mehän ei tiedetä ihan, tai no me tiedetään, että joku räjähdys oli sisältä ulos, koska ruotsalaiset taisi näyttää kuvaa ja videota, että näin se on tapahtunut. Jolloin se niin kai, jos ymmärrän ammattilaisilta, niitä on ehkä yksi, joka on näissä kaasuputkissa on tämä niin kuin, no, robotti, joka voidaan lähettää puhdistamaan sitä. Mutta tuota, niin ainoa mahdollinen lähettäjä on niin kuin Venäjän puolelta, ja sitä ei sitä niin kuin välistä voi laittaa. Um, no. Ruotsalaiset ilmoitti ja. tässä, että niin kun tutkinnat jatkuu ja syvenee, niin saamme ehkä tietää virallisesti kuka ja mitä. Äh, olihan se vähän hämmentävää. Ja. Äh, jos se on venäläisten toteuttama, äh, miksi? No, mä oon on ymmärtänyt, että ehkä se mahdollistaa sen, että Gazprom voi sanoa ilman, että sen pitäisi maksaa mitään suuria sakkoja, että hei, me haluttaisiin niin mutta kun ei voida nyt mitään kaasua tässä neuttamaan tai muita näitä syitä, mutta tota, niin lopputulos ehkä oli se, että jos ei ihmiset ollut uskonut, että Venäjä on valmis tekemään meidän näkökulmasta ehkä vähän outoja juttuja, mutta heille selvästi loogisia. Tähän ei ollut niin kuin, en mä tiedä oliko se Venäjä, mutta tähän nyt kuka muu sen tekisi. Se ei selvästi ollut vahinko. Ja tämä on ehkä hyvä muistaa tulevaisuudessakin että kaikenlaista voi tehdä, jos Tavallaan, ei välitä sen toisen henkilön keksimistä säännöistä. Aivan. Mutta sehän ei ole ainoa tällainen niin kuin, niin sanotaan, hybriditapahtumia tapahtumia ja muu, joita on ollut. Tämä podcastin tekeminen on melkoinen Savotta. Onneksi meillä on Savotta kanssa yhteistyökumppanina. Käykää tutustua Savotta-varusteisiin osoitteessa savotta.fi. Joo, ja siis luulisi, että toi oltaisiin opittu silloin 24.2., kun me oltiin kaikki sitä mieltä, että eihän kukaan nyt noin epäloogisesti toimisi ja Ukrainaa. Ja silloinkin päiviteltiin tätä ihan samaa sama asia, ja se tapahtui. Mutta eikö tässä ole aika, tai muutama muukin tämmöinen eskalaatio tai hybriditoimenpide ollut meidän naapurimaissa käynnissä, tai ehkä jopa meillä käynnissä? Viittaat vain niin lennokkeihin ja sitten näitä tuota, niin, nopeuskameravarkauksia Ruotsissa ja kaikkea tällaista niin kuin, pikku yeah. juttua. Mähän en usko siihen, että nyt kyseessä on joku yksi iso masterplani, vaan että ollaan niin kuin, eri venäläiset toimijat, jotkut, jotka voi jopa niin kuin, sisäpoliittisesti kilpailla toisiaan vastaan eri, eri niin kuin, tyyppisiä tiedosteluorganisaatioita ja muita, niin varmaan on tullut kaikenlaisia käskyjä. Nyt yritetään paikallistasolla toteuttaa näitä. Ähm, Mutta ollaanhan me Suomessa kai myös nähty, että jotkut haluaa tulla tänne ja sitten ne haluaa ostaa niinku 50 dronea tai jotain muuta. Ja tullitaisi pysäyttääkin jonkun setin. Niin tota, selvästi on, on aktiviteettia. Ehkä se kuvastaa osittain sitä, että Venäjän työkalut rupeaa niitä on vielä, mutta ne rupeaa tavallaan hupenemaan, niin nyt pitää tehdä enemmän ja enemmän asioita. Ja, ja ehkä joskus näitä toteutaan sen takia, että ei katsottaisi sitten niin sinne, mitne. meidän pitäisi katsoa, mm -hmm. vaan Mietitään nyt niin droneja Norjan öljynporauslauttojen ympärillä tai jotain tällaista sen tilalle, että katsotaan, että mitä, mitä tapahtuu jossakin muualla. Mitä Ruotsin maanteilla tapahtuu, kun nopeuskamerat katoaa? Täytyy <coughs> sanoa, että minun on vaikea jotenkin nähdä sitä masterplania, mikä, mikä vaatii ne kaikki Ruotsin maanteiden nopeuskamerat niin, ja suoranaisesti. Se, se, että se homma, me, niin kuin, okei, okay, jos siis, siis Norjassa on ollut näitä, että droneet kuvailee lentokenttiä ja öljynpurauslauttoja. Ja ja Sitten siellä jää jonkin sorttinen illegaali kiinni Norjan arktisessa yliopistossa. Ruotsissa on tuota, kameroita pöllitty, siis nopeuskamerasta, mikä on siis niinku vähän, vähän huvittavaa. Siis ei sillä tavalla, että ne on pöllitty, mutta se, että tämä valtio, joka yrittää itseään suurvaltana niinku projisoida, niin heidän täytyy pölliä näitä kameroita jostain, jostain muualta. Sitten on Suomessa jonkun verran dronehavaintoja, tai oli nytte mikä että nyt mikään lentokieltoalue tuossa, sanokaa nyt Porvoon tämä. Porvoon toi toi kilpilahti, kilpilahti. <tii> vai mikähän se on. <tii> Joo, pitäisi tulla enemmän. Korjatkaa. Tuota, <tii> afteikin hilliltä. <tii> Mutta siis, siis vähän sellainen niinku jännä, suoraan sanottuna. Ja varmaan onko se logiikka nyt siinä se, että et he nyt vaan tekee mahdollisimman paljon sitä, että me ei voitaisiin keskittyä ainoastaan siihen, mitä Ukrainan rintamalla tapahtuu. Hämmennyttäisiin, tulisi, tulisi sisäisiä ristiriitoja ja tämmöistä. No, siis just tällaista, ei niin se ajatus, että nyt tehdään jotain, sitten odotetaan, että tulisi joku spesifi vaikutus, vaan niin hämmennetään. V vähän jos niin kuin, vaan en niin hyvä kokki, mutta jos vaan niin kuin keittiössä heittelisi kaikenlaista kamaa sinne pataan niin ja katsoisi, että mitä sieltä tulee, koska niin joku aiheuttaa vähän kuplia, ja joku aiheuttaa sitä ja tota, ja sitten... Mm -hmm. Se niin seistää se ja istutaan, tehdään jotain ja samalla voidaan raportoida varmaan kotiinpäin asioita, jotka ei edes olisi totta, mutta joita oletetaan, että johto haluaa kuulla, että nyt, nyt ollaan niin kuin täysin selvitetty Norjan energiainfrastruktuuria, näin on tai ei, mutta näin voidaan raportoida. Ihan kuten Ukrainassa raportoidaan, että hienoa, että nyt on niin kuin... Niin kuin itse asiassa niin jalkaväkihyökkäys ehkä ihan kiinni johonkin niin kaupunkiin, mutta sitten siinä vaiheessa, kun se pääsee niin kuin, tai, tai armeijakuntatasolla, niin siellä on niin kaupunki on vallattu, joka Jaa. aiheuttaa pienimuotoisen ongelman sille paikalliselle komentajalle, kun ne ylhäällä luulee, että se on vallattu. Ja ne on niin kuin, että siirtykää eteenpäin, niin kuin seuraava kohde tavoite viisi kilometriä. Ja se on niin kuin, että no, ei kaksi pitäisi päästä tästä ensimmäistä puolustusliinasta läpi. <coughs> Ni, niin mä voin kuvitella samanlaista dynamiikkaa liittyen, mitä nämä illegaalit ja, ja muut tiedostelutyypit tekee muualla, että, että jäädään siihen omaan niin kuin valhekierteeseen kiinni, ja sitten pitää toteuttaa aina vain niin kuin meidän näkökulmasta niin pähkähullumpia, enemmän tällaisia niin kuin Benny crazy juttuja. Just, mutta tosiaan on, onhan se siis aiheuttanutkin liike, liikehdintää täällä meidän lähialueella, esimerkiksi Norjassahan Heimvärn, se on nimeltään Norjan kodin turvajoukut, niin niitä, niitä mobilisoitiin suojaamaan öljykenttiä ja heille kriittistä infraa. Samoin Ruotsissa taisi olla jonkun, jonkun liikehdintää juurikin samasilta organisaatioilta. Meillä Suomessa semmoista ei sinänsä ole suoranaisesti havaittu, mutta joka tapauksessa. Niin, niin, niin kuin... ei, sano, että, että, hei, me saadaan jonkunlainen aita en mä tiedä maksaako Meksiko tai kuka siitä maksaa, <laughs> mutta tuolta niin pari vuoden kuluttua. Totta, Joninkin. totta. totta niin tohta, oli... mutta äh, niin kuin vakavammin, niin mietin tätä Hemvärnätiä. Mä olin äh, Norjassa Oslossa joku viikko tai olisi ollut kuukausi sitten, niin se niin kuin Norjan Army Summit. Ja tuota, niin siellä kuulin, kuulin äh, hyviä kehuja siitä, että miten... Suomessa joskus toivotaan, että ne, niin kuin suojeluskunnat takaisin hyvä järjestelmä silloin, niin tai jotain vastaavaa, niin, niin sitten niin näkökulmasta, niin, niin Norjassa oli aika selvä näkemys, että okei, okay, ehkä he voi käyttää näitä vähän mutta tämä niin kuin paikallis ajatus Suomessa, joka on paljon vahvemmin integroitu puolustusvoimien suunnitteluun ja johtoon, tai se on, että se on sotilaallisesti oikeasti paljon parempi ratkaisu. Okei. Okay mä en ole tarpeeksi ammattinen niin, kuin miksi, mutta jos miettii, että mitä, niin kuin, mitä eri maat on tehnyt, niin tämä liittyy ehkä tähän myös harjoitteluun kesällä ja reserviläisiin, niin mä luulen, että mä voin sanoa suunnilleen tämän, että Yksi akilleen kantapää, joka usein tulee esille, tai mahdollinen sellainen, on niin kuin jos tulee liikennekannalle pano, niin sen harjoittelu ja toteuttaminen. Koska se on pääosin reserviläisten käsissä myös se. Kantahenkilökunta on tietenkin mukana. Niin tota, sanotaan näin, että ää, kyllä sitä on nyt harjoiteltu ja testattu. Ihan niin kuin kunnolla. Ää, niin, ää, meillä ehkä on Hemvärnite, joka voi käyttää tällaisen niin paikallisuuden. Mutta sitten jos pitäisi oikeasti saada paljon volyymiä ulos, niin sitä on tässä viime aikoina harjoiteltu. Niin just. Toi Todella paljon. Joo, itse asiassa mielenkiintoinen perspektiivi, kun mä en ole ikinä itse niin kuin sinänsä tehnyt minkäännäköisiä rinnastuksia suoranaisesti. Mä oon vähän niin kuin lyönnyt ne kaikki samaan kategoriaan Suomen, Ruotsin ja, ja Norjan nämä kodinturvajoukot tavallaan tai maakuntakomppaniat, mitä millä nimillä niitä nyt ikinä kutsutaankaan eri puolilla. Mutta toi on ihan totta nyt, kun sanot, että tavallaan, että se on meillä täällä Suomessa niin kuin organisaatio vielä vahvemmin niin kuin geared towards. Mä tiedän, että meidän Inho in England. Mm -hmm. tai finglishia, mutta finglishia, nyt käytetään tuommoista joo. termiä tuohon väliin. Mutta joka tapauksessa että se on vahvemmin integroittuna sinne nimenomaan puolustusvoimeen oikeasti kyvykkyyksiin. Ja, ja, ja todellakin sitten myös, mä en tietänyt, että on niin kun, ollaan tämän prosessin alussa tavallaan, vaan vasta viime tota, niin puolustusselonteossa luki niin pitkään ja selvästi siitä, että reserviläisiä pitää hyödyntää paremmin ja kykyä ja kaikkea näitä, mutta todellakin sitä niin kun paikallisosaamista. Sitten kun on löydetty ja rekrytoitu ne oikeat henkilöt, niin aivan käsittämätöntä paikallisosaamista. Et jos pitää niin kun siirtää joku mekanisoitu osasto paikasta A paikkaan B, niin iso kansainvälinen he joutuisi miettimään, että miten paljon joku silta tai tiet kantaa ja missä niin kun täytetään tankit ja muut. Ja sitten voi olla joku yksittäinen suomalainen reserviläinen, joka tuntee sen alueen, tuntee alueen logistiikka, muu joutu. Ja siis se saa niinku viidessä minuutissa, <laughs> ehkä kymmenessä. Se on niinku plani on valmis. Et, et, tonne noi pasit ajaa. Tämä on sen, niin sen, niinku sen bensa-aseman niinku pumppujen nopeus, tarkoittaa, <laughs> että näin monta pasia puolessa tunnissa. Sitten ajaa tonne suo. Ja niinku kaiken tämän suoraan niin niinku osaamisesta, koska Meis, se tuntee jaa. sen paikallisen niin fyysisen infrastruktuurin ja alueen ja muun. Niin. Ja, vielä, ja vielä, kaiken lisäksi parhaan paikallisen snaggerin kautta. Luultavasti myös sen, <laughs> joo. Se on kyllä huikea, joo, millaista osaamista nimenomaan, nimenomaan tuolla tavalla löytyy. Eli jos tällaista on itsellä kuulijalla tai sitten jollakin kaiffarilla, joka on vähän sitä mieltä, että ei ole niin hyvässä kunnossa tai ei tullut kutsua, mutta on jotain osaamista, niin oikeasti aluetoimistoon. Siellä ollaan niin kuin isot korvat höröllä löytää tällaisia ihmisiä. Ja sitten sinne like. suomi.fi niin, myöskin, myöskin. Myös. myöskin, päivittäkää tietonne. Tuota, ja tuohon liittyen, tuohon oli tämä, se ei ollut hirveän kauaa sen jälkeen, kun Venäjällä alkoi tämä liikakannuttupana. pano. vähän erilainen kuin meidän. Niin, <sumppaa> vähän, vähän erilainen. <sumppaa> Sopisi toivoa. <sumppaa> kun sitten nimenomaan ilmavoimat, oikeastaan ol ilmavoimat julkaisi videon nimenomaan, kuinka he, tai kuinka niin kuin meillä hoidetaan se, niin kuin jengi tulee harjoitukseen, siitä kuljetaan, saat tota, kuljetaan tuon linjaston läpi, saat varusteet, pistät ne päälle, me treenaamaan, niin se oli ihan huikea siis, niin se kontrasti, että itse asiassa, että täällä saadaan varusteet, niin nimenomaan, ja näin se tehdään, nimenomaan, ja se, että varmaan päästään siihenkin tässä vielä tämmöiseen niin PV-institutionaaliseen viestintään, äh, mutta tuommoista niin kevyttä keskisormea, niin semmoisena strategisena viestintänä, niin kyllä, kyllä sitä niin kuin osataan silleen. kyllä se joku, joku, on sormipulssilla kyllä tuolla PVn viestintäorganisaatiossa sen suhteen. Siis ehdottomasti tiedän, että mä olen tässä vuosien varrella kritisoinut PVn viestintää yhdessä ja toisesta asiasta, mutta A, onhan se kehittynyt huikeasti viimeisen kymmenen vuoden aikana, oikeasti. Ja sitten myös se, että siellä sisällä on Aika paljon ihmisiä, jotka ymmärtää näitä asioita, mutta sitten ehkä eri syistä se ei nyt vain tule niin kuin ulos näkyviin. He joko saa tai sitten organisaatiokulttuuri tai niin monessa syys, eri syystä. Sitten on to myös tietenkin se, että jos, joskus ehkä, niin kuin, koska sitä ei ole opetettu samalla lailla, sitä ei niin kuin osata vaatia, niin sitten ehkä se puuttuu joskus se ymmärrys. Mutta sehän ei nyt ole se yksittäisen... Niin kuin kuin upsäärin vika, jos ei sitä koskaan niin kuin, puhuttu, koulutettu, vaadittu, kukaan pomo ei ole koskaan kysynyt, että okei, että te, te, niin onko tämä toiminta ä, ajatuksella, että nyt tulee niin informaatiovaikutus tai mikä on se suunnitelma tai muu, niin vähän kuten varusmiehen ei, voi, niin kuin, ei voi vaatia ennen kuin on kouluttanut. Niin, ja se vaatii siltä organisaatiolta aika paljon mun mielestä PVkin välillä vähän ylpeilee sillä, että siellä ei varmasti opeteta mitään niinku vaatii vähän siltä organisaatiolta sitä, että ei välttämättä sillä niin isolla tasolla, mutta niissä yksittäisissä tapauksissa joku saa semmoisen idean, että hei, nyt naapurissa on menossa aika surkea liikennepano. Meillä osataan tässä varustaa hirveä kasa reserville ja tosiaan kuvataan tästä nyt tämmöinen makea video ja heitetään se tonne eetteriin silleen, että sen ei tarvitse tulla sieltä yläkautta, että sen ei tarvitse olla silleen vähintään jonkun leijonan Omaava tyyppi, joka sanoo, että hei, tehkää tällainen video. Ja tämähän on tärkeää että harjoittelun mielessä kriisin ja sodanain poikkeusolojen suhteen, missä ei vain ole aikaa ja ei pidä olla niin, että joku kenraali hyväksyy jokaisen klipin tai, tai niin kuin somepostauksen. Mutta sitäkin pitää vähän harjoitella, Et se, niin kun, että se, mitä on niin ähm, tehtävä taktiikka tässä mielessä. Sitten on kyllä, niin kuin näkyy näitä, mietin tota niin, toissa viikon uutisia tota niin, tästä Ukrainan meridrooni, tai mikä se nyt onkaan, niin, niin siitä tuli ähm, yksi kanta Ville Vänskä, niin kuin, hieno lanka Twitterissä, ajatuksia näitä, niin siinähän näkyy se ammattitaito ja se on niin kuin henkilöviestintä, jonka henkilö voi tehdä, koska jos Joo. se sama olisi ollut PV-virallisella nettisivuilla, että tässä on PVn- analyysi tässä, niin eihän se niin kuin olisi toiminut ehkä samalla tavalla. Joo, toi on, toi on hirveän tärkeä, koska... kaikki kaikkia tarvitaan. Nimenomaan, nimenomaan ja just se, että sitä voi tulla kautta linjan ja että siellä on kova osaaminen niillä tyypeillä mitä tuolla varsinkin nyt niin Twitterissä erityisen paljon, mitä näitä kaikkia nimiä nyt onkaan, mutta juuri Ville Vänskä, Mika Mäenpää sun muut, niin se on ihan jäätävä määrä osaamista siihen, siihen sun erityisalaan liittyen, ja sitten kun se voidaan tuoda vielä henkilön kautta, niin kyllä mä väitän, että sillä saadaan aika isoa vaikutusta informaatiotilassa niin sanotusti. Kyllä, ja, ja sitten sit on tietenkin niin kun reserviläisiä, niin Mighty Finland. Täällä, <täly> Täällä, on, ja kumme on, kumme on kumme niin, kumme näistä. Mut, <täly> mut kaikkia tarvitaan, jos katsoo Ukrainaa, niin sielläkin on eri tasoja paikallisia. Sitten on selvästi se, niin kuin, kyllähän pitää sanoa, että paikallinen puolustushallinnon ylimmät Twitter-tilit, niin kyllähän ne menee niin kuin, Aika rajoilla, jos näin voi sanoa, että mä en ihan heti odota, että Suomessa toteutetaan ihan vastaavaa, että ne, ne hattuilee kyllä venäläisille aika usein ja miksei saksalaisille ja sieltä tulee kaikenlaista mikdroppia <coughs> muuta, niin että, mutta se on heidän tyylinsä ja he on varmaan seuraa sitä niin kuin diagnostiikkaa ja tietää, että tämä on uppo. Kyllä. Kyllä. Niin siis kyllähän, kyllähän sen oikeasti niin kuin näki, millainen vaikutus silloin sodan ensipäivinä oli, että siellä oltiin aktiivisia informaatiotilassa ja päästiin vaikuttamaan yleiseen mielipiteeseen ja moraaliin sitä kautta. Niin ihan hyvä, että täälläkin vähän harjoitellaan samantyyppisiä toimenpiteitä. Ehkä Ukrainan näkökulmasta tulee mieleen nyt sellainen, että pitääkö niiden vähän niin kuin kehittää jotain muuta taktiikkaa nyt, että jos silloin alussa oli se, että he olivat mahdollisimman liin, eli mahdollisimman nopeita siinä, niin nyt että enää samalla tavalla tässä vaiheessa pitääkö niiden kehittää vähän muuta kontsaa tavallaan siihen, että kuinka he lähestyy tuota asiaa. Niin, tuoltahan tuli just pari päivää sitten nimenomaan tämmöisestä, mikä se on, veden päällä kulkeva drooni, niin. USV vai mikä, en ole varma, tuliko siitä koskaan, niin, olla, siitä koskaan minkäännäköistä vahvistusta, että kenen toimesta tämä kyseinen video vuodettiin, mutta joka tapauksessa aika, aika niin kuin pysäyttävää matskua sekin oli, kun katsoo, kun joo. Luotia, luotia, satelee ympärille ja Vesi pärskyy ja siellä se jurnuttaa kohti Mustanmeren lippulaivaa. Ja, ja sitten se just väistää sen, niin kun, tai ajaa ohi sen niin siviilialuksen se kauhean monta metriä välissä. Se, se oli kyllä, se oli, se oli outo pätkä, kyllä täytyy sanoa. Se oli sisähtänyt aika hyvin se pikkubotski. <laughs> se, se olisi kyllä, joo. Tota, Mutta mut tässä näkyy, mun, niin. sanoi, että tässä näkyy niin kun, myös selvä viestintävalinta nyt kun me ollaan nähty pari eri esimerkkiä tällaisissa, kuten pari ekaiskua Krimille, niin Ukraina ei ole ottanut vastuuta siitä. Mm. Kuten Kertsin sillasta, että nämä niin isot asiat, joka on mahdollistanut sen, että Venäjä on vaan, Venäjähän on kutsunut niitäkin vain terroristiiskuiksi. Mm. ja sitten lännessä on tulkittu, että niin seuraavan päivän jotkut niin kuin ohjusiskut on niin kuin suora vastaus tähän, mutta se ehkä vähän ei vähän, se yliarvioi Venäjän kykyä hyvin nopeasti suunnitella näitä juttuja, että kyllä niin sen luokan iskutöitä on nähnyt, nähty nyt, tuotta, niin tämänkin viikon alussa, niin ei se ole niin, että jotain tapahtui 24 tuntia sitten ja nyt niin saadaan kaikki tämä suunniteltua niin nopeasti. Ähm, naapurimme ei vain toimi niin nopeasti. Äh, mutta, tuotta, niin, mutta Ukraina on selvästi nyt valinnut, että näissä niin aina tulee joku uuden tyyppinen iso isku, niin hei he heti ainakaan sano, että jep, se oli meidän, vaan antaa jengin spekuloida, joka tietenkin ylläpitää sitä uutisena. Se on ihan totta. toinen on ihan totta. Tuota, Plus se vielä vähän sitä pohjaa nimenomaan näiltä suorilta vastauksilta, niin kun, että kun ne eivät kuitenkaan voi siinä tapauksessa olla suoria vastauksia Ukrainan asevoiman Mutta se, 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 joka niin kun itseä vähän niin kun huvittaa, mutta ehkä pelottaa myös joissakin kansainvälisissä medioissa, joskus ehkä Suomessakin, on se jotenkin ajatus, että Ihan kuin Ukraina nyt, ei nyt voi sanoa, miksi ne ei puolustustaistelussaan mm. voisi iskeä Venäjän Mustaveren laivastoon tai siltaan tai muuhun. Niinpä, niinpä Tämä on ihan totta. Ne on ihan niin kuin legitiimejä sotilaskohteita, missä se siviilivauriot, äh, jos niitä on siinä sillan äh, operaatiossa, niin pari on suhteessa siihen mahdolliseen sotilaallisen hyötyyn. Ja tämähän on se niin kuin, sodan lakien ajatus, se, niin kuin, että mikä on suhteellista. Se, mitä Venäjä sitten tekee, kun se iskee äh, keskellä kaupunkia äh, sähköinfrastruktuurin, joka on täysin siviiliä, niin siinä ei ole mitään suhdetta enää. Sen takia ne lasketaan laajasti niin kuin, rikoksiksi, sotarikoksiksi. No, sotarikoksiksi. Ähm, vaikka silloin tällöin näkee sen, että no nämä nyt on molemmat vähän samoja, ei ne ole yhtään juridisesti nähtynä eikä varmaan sotilaallisesti. Tota, täytyy, täytyy semmoinen, että mulla tuli ihan mieleen tässä, kun tuli se, oli se Kertsin saama iskö hirveät spekulaatiot siitä, että mitä siellä tapahtuu. Ja mä muistan, kun mä seurasin, selasin Twitteriä ja tota, tarrauduin jokaiseen pieneen tiedon muruseen, mikä siellä oli. oli just joku tällainen, että, että yksi video, missä niin kun, oli silleen, että kattokaa, miten noi aalot tulee tuossa just ennen tota räjähdystä. Sitten mä, niinku, mä luin ne sanat, mä linkitin sen Villelle ja, ja muille ylläpitäjille, että et aivan varmasti oli muuten vedessä toi räjähdys. Sitten sit Ville oli vaan, että, ne on aaltoja. <tos> <tos> Meressä on aaltoja. Sit Totta, valtava hyvä pointti. Back to the drawing board. <laughs> Mutta se, se oli just tällainen, että kun tulee uutta tietoa, sä haluat vaan tarttua johonkin ja sä, sä haluat olla. Me, mekin olla monta kertaa niin kuin oltu ehkä siinä, että jot, jotain uutta tietoa on tullut jostain. Ja, ja vähän ehkä niin kuin tasapainotus sen välille, että toisaalta olisi mukava olla niin kuin eturintamassa jakamassa tätä tietoa. Ja sitten taas toisaalta, että sitä ei ole verifioitu millään. Tämä on nyt ihan pelkkää tornarointia vaan. Ja näin, että, että, että se, se informaatiotila on aika. Tunnistan tämän, mä oon silloin tällöin kirjoittanut isolla, jos tämä pitää paikkansa. Mutta vain silloin, kun mulla on ollut sellainen tunne, että jos näin on, niin tällä voi olla iso vaikutus. Että se ei vaan ole niin kuin, että Aa, nyt ne osuukin vähän eri rakennustyyppiin tai johonkin. Että sillä voi olla iso poliittinen tai vaikutus sotaan. Mutta on ihan totta, että niin katsoja ja sitten tulee niin doomscrollaa myöhään ja sitten että hei, tämä on uusi juttu. Jaa. Joo. Niin sitten, tota, niin, en aina onnistu siinä, mutta yritän useammin sitten vaan laittaa sen kännykän kiinni ja mennä nukkumaan. Lukee jotain kirjaa. Joo, vähän koittaa distraktaa. Mighty Finland Podcast tuotetaan yhteistyössä Savox Communicationsin kanssa. Savox, never alone. No hei, vaihdetaan taas painopistettä vähän kartalla länteen. Tuota, suomalaista mukana periaatteessa monikansallisessa operaatiossa Briteissä kouluttamassa ukrainalaisia joukkoja. Mitä keloja tästä tulee? Ja ainakin siis, mä haluan tähän väliin vielä sanoa, että, just, että se on näin, että sekä Norjalla, että en ole nyt varmaan keitä kaikkia mukaan siellä, mutta ainakin Norjallahan niin tämä perustuu ihan täysin heidän taas mainittuihin kodin tämä koulutuspooli. Joo. Ja, ja tota, en nyt ole varma, että mikä, mikä se suhde Suomessa on, mutta käsittääkseni siellä on, on jonkun verran ainakin suomalaisia reserviläisiä myös kouluttamassa. Siis, ja mun mielestä ehkä taas osoitus siitä, että jos pitää kouluttaa meidän näkökulmasta perus niin kuin jalkaväkitaistelijan ryhmän tai jonkun vastaavan niin kuin toimintoja, niin nehän on asioita, joita suomalaiset reserviläiskouluttajat hanskaa ja joiden, joita niiden pitäisi kyetä sitten taas kerran liikelle pano, niin kuin päivittämään tätä osaamista, niin tämähän on mitä mahtavin mahdollisuus harjoitella sitä henkilötasolla, mutta toivottavasti myös sitten PV-tasolla, kun emme tiedä ihan tarkalleen, miten tämä on organisoitu, että et miten tällainen niin kuin koulutus toimii. Mm. Kyllähän se, jos olisi kysynyt vuosi sitten, tai yhdeksän kuukautta sitten, että lähettääkö Suomi ei vain kevyitä aseita, mutta nyt nähtävästi siellä on myös Pasi ja siellä on KRH ainakin ja, ja Sergeitä ja muuta. Lähdetäänkö näitä? Ja koulutetaanko ukrainalaisia taistelemaan venäläisiä vastaan? niin Voisi olla aika harva Suomessa, jotka olisi noin kaksi ennustanut, mutta tota, niin, äh, ollaan me nähty nyt haastatteluja suomalaisia, jotka on ollut Ukrainassa. Et suomalaisen sotilaan niin tieto, taito, koulutus, niin se on todella haluttua kamaa. Joo. Se, on, se on hienoa kuulla ja taas kerran validoi tätä, mitä täällä kotimaassa vuodesta toiseen ollaan tehty. Et aika itsestäänselvänähän sitä on ottanut ja kuvitellaan, että kai se on ihan samalla tasolla kaikkialla muuallakin, mutta ei se ilmeisesti ihan kaikkialla näin kuitenkaan ole. Joo, jos erityisesti alussa oli silloin sitä, että ne, jotka liittyy sinne vapaaehtona lähtee Ukraina, niin täytyy olla niin kun, vähintäänkin operaatiokokemusta tai jotain tällaista, niin ilmeisesti tuota, siitä on luovuttu ja todettu, että ainakin niin kuin, ainakin suomalaisten kohdalla, niin se varustuspalvelu riittää ja sillä on pärjätty, mitä me on juteltu jengille siellä ja mitä on haastatteluista luettu, niin, niin tota, joo. Joo, mutta tuossa vähän se, millä mä pohjustin tota, tähän keskusteluun lähtöä, että Norjassa ainakin niin on hyvin avoimesti rekrytoitu nimenomaan reserviläisiä sinne koulutustehtäviin, niin itselle herää vääjäämättä just se kysymys, kun täällä Suomessa ollaan oltu ihan hirveän hiljaa siitäkin asiasta. Taas puolustus Suomen viestinnän osalta, että ei, ei ole niin kuin Juurikaan kuulunut, niin onko sinulla mitään ajatuksia siitä, että miksi täällä ollaan niin hiljaa sen asian suhteen? Varmaan puhuttiin tästä aiemmin, niin, niin vuosikymmenen kulttuuri, silloin tällöin laitetaan joku video, nytkin taisi tulla joku viikko sitten, niin, niin PVN-youtube-sivuille. Ehkä tavallaan vähän samaa ja sitten vielä enemmän tämä niin obseek, että nyt ei haluta kertoa. Me kaikki ymmärretään oikein hyvin, miksi ei ole niin kuin kuvia näistä henkilöistä, puhumattakaan henkilötiedosta tai mistään muusta. Mm, yep. Mutta jo, että se olisi tavallaan hyvä ähm, no sanos, viestintäjuttu reserviläisille, hei, teihin luo, teidän osaamiseen luotetaan niin paljon, että te voitte mennä kouluttamaan tonne. Se samallahan epäsuorasti näyttää kaikille näille, Äh, niin kuin muille yksi sen nato jotka siellä osallistuu, että hei, suomalaiset reserviläiset osaa tämän näin hyvin. Että täällä ei ole joku niin kuin kantahenkilökunnasta koottu erityiskoulutusryhmä vaan täällä on niin kuin ihan reserviläisiä muita. Äh, toivottavasti tulevaisuudessa, ja ehkä NATO-jäsenyys vähän pakottaakin tähän, että miten me kuvataan, että se on operaatio mennä sinne. Ei se ole sama kuin kriisananta- operaatio Libanonissa, mutta se on operaatio, ja siitä ehkä kerrotaan. Kuka tietää? Joo, siis se oli nimenomaan siinä Norjan keississä mun mielestä mielenkiintoista, kun nyt seuraillaan niiden kanavia, koska ne on aika, aika aktiivisia somessa. Ja kun me, me tämmöisiä ja ollaan, niin tota, se, että se oli, se oli niin kuin nimetty Operaatioksi, Operaatio X, Norja lähtee kouluttaa, sen hoitaa Heimväänetti. tuossa on linkki, jos haluat mukaan, tai jos haluat niin kuin, hakea siihen tavallaan, ei automaattisesti kaikki pääse. Mutta siinä, niin siinä on heti otettu se viestinnällinen arvo, mikä siitä on, niin heti otettu koppi siitä. Joo, ymmärrän, että ehkä sinne on lähtenyt Suomesta aika pieni pumppu. Niin sinällään. Ei välttämättä avoimelle rekrylle ole sinänsä niin. ollutkaan tarvetta. Niin. Mut... Ei, vä, ei välttämättä, mutta me puhuttiin tästä, että toivottavasti ei tarvitse tehdä sitä viikko 53 mm. settiä. Mm. Mutta yep. jos me nyt nähdään, niin sehän voi olla niin kuin intensiteetti voi laskea, niin voisi olla viikko 123kin. Kyllä. Jolloin kuvittelisin, että Suomi niin osana isompaa pumppua siinä vaiheessa toivottavasti NATO-jäsenenä jatkaa tällaista koulutusta. Ja silloinhan se on ihan hyvä, jos reserviläiset tietää, että tällainen on mahdollista ja kuuden kuukauden välein voit hakea ihan kuten just. Niin ja siis se niin just tuo, mitä sanoit aikaisemmin kanssa, että se niin osoittaa suomalaisille ja reserviläisille, että heitä ei luoteta näin paljon. Nyt mietitään, että meillä on, niin kuin me puhutaan aina niin Niinku reservisyvistä riveistä, eli niistä, jotka, jotka niinku, ei hirveästi käy kouluttautumassa tai, tai että tavallaan on, on vähän jäänyt sinne vaan niinku reserviin sillä tavalla täysin ymmärrettävistä syistä, niin tavallaan se, että heille voitaisiin signaloida, että et, niinku, periaatteessa tämmöiset henkilöt, jotka on niinku, jälleen Finglish peers, siis tämmöisiä teidän samalla tasolla olevia mitä ikinä, vertaisia, joo. niin nimenomaan, siis siinä mielessä, että he on reserviläisiä siinä, missä sinä tai minä tai Ville tai Ville ja he on siellä kouluttamassa. Niin kyllähän se, niinku, se luo arvoa heti sille hommalle, Se luo niinku, antaa perspektiiviä siihen koko reserviläistoimintaan. Ja sitten taas se, että meilläkin jonkun verran oli keskustelua siitä, että jotkut olisivat sitä mieltä, että, että kyllähän sinne nyt niinku kantahenkilökuntaa henkilökuntaa lähtee ja semmoista, jos mietitään, että eikö se ole joku viiden viikon kurssi, mitä mä oon ymmärtänyt, minkä ukrainaiset käy siellä tai joku tällainen. Ja siellä käydään niinku perus. Tota, jalkaväki-taktiikkaa perus, ihan perustaito niin se tuntuisi tosi hassulta, että siihen pitäisi vähintään kymmenen vuotta käydä niin kuin sotakorkeakouluja tai, tai, tai jotain niin kuin kansainvälisiä kursseja hirveästi, että sä voisit kouluttaa siellä. Etenkin tässä tilanteessa, missä jokaiselle kantahenkilökunnan ypille löytyy tehtävä. Ja niin. mennään jo niin kuin a, a, aika pit, pitkään korkeilla kierroksilla. Niin normaali toiminta, lisää harjoituksia, NATO-jäsenyysjuttu, niin tämähän on yksi niistä helpoista tavoista, jos on käytetty näitä niin EVP-upsereita, niin antaa reserviläisille tämä vastuu, joka mahdollistaa, että kantahenkilökunta sitten tekee niitä core-juttuja. Eihän nyt löydy ensimmäisestäkään reserviläistä, joka ajattelee, että hei, mäpä suunnittelen prikaatin hyökkäysraation. <tys> Ei. Mutta löytyy jotka voi kouluttaa ukrainalaisia siviilejä siinä, että miten niin kuin, ryhmän kannattaisi harkita niin kuin, asemoitua tulitaisteluun. Niitä varmaan löytyy aika paljon. Ei jumalaut. Mä en millään lakkaa ihmettelemästä. Kuin helvetin tavalla sitä voi oikein rakastaa rätejä ja lumpui. Helppohan se on. Katsoppa, kuinka paljon näissä saa kannettua. Ootas vähän. Per Reserviläisenkin varustaa. Varuste Tota on kuullut välillä pv niin PVn sisältä periaatteessa, että, tai, tai joku, joku, reserviläinen tai sen taisi, hyvin sanoa, että tota, puukin tehdä ja, ja, että henkilö, joka oli konsulttina työskennellyt pidempään. Ja, niin kaikki tuntuu jokaisessa ammatissa olevan sitä mieltä, että heidän duuneen ei voi kukaan muu tehdä ja tähän asti se on oikeastaan pitänyt kutinsa aino ainoastaan niin kuin kirurgien kohdalla. Ainakin niin kuin se niin kuin tukeva ajatus, että lääkärit on lääkäreitä, sairaanhoitajat on sairaanhoitajia. Mutta sitten, jos on hätä, on korkean niin volyymin tarve, koska on joku iso niin kuin teollisuusonnettomuus, ähm, niin sitten niin kuin perusasioita siirtää joku henkilö paikasta toiseen, niin sen varmaan voi hoitaa ilman sitä vuosien tota niin, ähm, sairaanhoitohenkilökunnan koulutusta. Kyllä. Ja, ja tässä, on, tässä on se, että niin kuin, ei suurin osa reserviläistä voi niin ammuntaa järjestää, mutta ne voi niin tukea siinä, että sen tilanne, että on kaksi kantahenkilökunnan tyyppiä, niin on yksi ja sitten reserviläinen, jolloin se toinen kantahenkilökunnan tyyppi voi joko levätä, koska se on tehnyt ihan käsittämättömiä työtunteja viimeiset Joo. vuodet, tai sitten se voidaan lähettää jonnekin Naton esikuntaan tai tehdä jotain tästä, niin näin mä näen. Ei, niin ei reserviläiset ole mitään... Niin kuin taikasana, mutta osana koko Suomen puolustuksen vahvistamista, niin, niin varmaan on pikku asioita, mitä voidaan tehdä. No, kyllä. kyllä. saadaan niin kuin allokoituja tehoja sinne, missä niitä saadaan parhaiten hyödynnettyä. Niin nimenomaan sillä, että just, mitä sanoitkin tuossa, että, että kun on just sen verran, kun niitä tarvitaan ja varmaan liian vähän. As it is, niin sanotusti. Niin. Tuossa kun mainitsit hetki sitten siitä, että tosiaan että toivottavasti ei joudu tästä viikko 53 tekemään saati jotain viikko 100x, niin herää vääjää, että mulla on ainakin se kysymys, että missäköhän kohtaa on se, tai millä, millähän viikolla me sitten vihdoin ja viimein ollaan siellä NATO-jäsenenä. Niin uskallat sä heittää mitään arvioa siitä, että missä, missä me ollaan nyt ja kuinka kauan me vielä sitä saadaan odotella Ja mistä asioista se riippuu? Se riippuu ehkä hyvin minimaalisesti meistä, se riippuu Kai pääosin Ruotsista. Erdogan on kai sanonut, että hei, no problem Suomen suhteen. Ja sitten Suomen poliittinen johto on, on sanonut, että lähdettiin yhdessä matkalle Ruotsin kanssa ja nyt olisi tärkeää päättää, että huom, ei tämä esimerkiksi pääministeri eksplisiittisesti sano, että ei missään nimessä Suomen liittyy. Ja Tämä on sanonut Ruotsissakin ja sanonut, että ei tämä nyt ole viikoissa tai kuukausista kiinni. Mutta jos me istutaan tässä vuoden kuluttua tai kahden kuluttua, niin kyllä mun mielestä sitten on poliittista viisautta miettiä, että pitäisikö Suomen vain katsoa, että päästäänkö me jäseneksi ja sitten ja ruotsalaisia tai mikä, mikä se on. Mutta koska tämä voisi tapahtua meille molemmilla. Jos mä peilaan sitä, mitä ihmiset, jotka varmaan tästä tietää jotain, on nyt julkisuuteen sanonut, niin mehän ollaan nyt kuultu No, varmaan ensi kesään mennessä. No ehkä se tapahtuu nopeammin, mutta selvästi halutaan julkisuudessa siirtää tätä niin kuin mahdollista päivämäärää eteenpäin ja eteenpäin. Jos sen keväällä oli niin kuin, tunne, niin kuin pari päivää viikkoja, no sitten se siirsi siihen, että vuoden loppuun mennessä nyt aika, aika selvästi. Ja mäkin olin vähän odottanut näin, ähm, niin nyt ollaan jo nähty puheenvuoroja, että no, kesään mennessä, mutta voi mennä vähän ylikin. Niin, niin, ei mitään havaintoja. Horisontti siirtyy. <laughs> Joo. Maalitolpat siirtyy niin sanotusti. Tuota, no hei, me vähän käytiin tässä ydinase-aiheessa jo. Niin, ja oikeastaan tuossakin tuli, tuli hyvin se maininta, että pääministeri esimerkiksi sanonut, että ei eksplisiittisesti, <laughs> <Just>. ehdottomasti, <laughs> ei mennä eri aikaan. Niin tuota, onko tässä luettavissa ehkä ydinaseiden suhteen jotain samankaltaista? Samaa retoriikkaa. Niin. Joo, ja tässä se oli mun mielestä selvempi. Se on johdonmukaista, että Suomi on sanonut alussa saakka, että me liitytään, piste, ja ei mitään niin kuin, rajoituksia. Suomessahan oli tämä keskustelu Norjan mallista, jota ei ole. Jos puhut norjalaisten kanssa, niin he en ymmärtää, mistä puhuu, mutta hekin sanoivat, että ei tämä ole mikään meidän malli. Et, niin kuin, no. <hysynti> Sitten tota, niin, ydinaseista. Joo, mun mielestä se oli vain fiksua sanoa, että se ei niin kuin liity meidän jäsenyyteen, se, että me nyt rajoitettaisiin mitään, koska emme tiedä miltä maailma näyttää 10 vuoden tai 20 vuoden kuluttua. Jos Suomi nyt vapaaehtoisesti sanoisi, että ei ydinaseita Suomen alueelle, no, onko se myös ilmatilassa, sitten maailma muuttuu, jotain tahtuu ja sitten toteutetaankin tämä. Ja Venäjähän huutaisi heti, että kattokaa, nyt suomalaiset on epäluotettavia, koska ne, niin ne lupasivat 10 vuotta sitten jotain, niin paljon helpompi vain olla sanomatta mitään ja sitten mietitään, että miten me halutaan osallistua, koska mun mielestä kysymys on, että ei, että osallistutaanko, vaan miten me osallistumme Naton ydinasedeterenssiin. Just niin. Ja kun mulla on jotenkin semmoinen tunne, että tosi monet tulkitsee että on saman tien, ja vähän ehkä se, mitä niin kuin Iltalehdissäkin eri vievelistä voi lukea, on se, että tulee semmoinen viesti, että nyt kun Suomi ei niitä niin kuin absoluuttisesti kiellä, niin tämä jotenkin tarkoittaa sitä, että nyt saman tien kun me liitytään jäseniksi, niin tänne kerätään ihan hirveät määrät ydinkärkiä syystä X, mitä mä en niin näe millään tavalla tosi tarkoituksenmukaisena. <laughs> Joo, tosi sensa- <laughs> niin. sensaatiohakusti istintää. Ei, ei kukaan ole tarjoamassa niitä. Just näin. Eikä tule tarjoamankaan, koska... Meinaatko, että niitä ei ole vaan tuolleen niin lippaallinen annettavaa, <laughs> silleen, niin kuin joka liikkuu eri maiden välillä vaan? <laughs> ei, ja sitten pitää ihan niin kuin, sotilaallisesti ei ole mitään järkeä tässä... Um, Voitte arvata, mitä Puola, joka on halunnut ja kinunnut niitä, jos yhtäkkiä tämä niin kuin uusi jäsen Suomi saisikin, niin ei NATOlla niin ole pienintäkään intressiä ähm, laajentaa tätä tavallaan problematiikkaa. Just näin. Eikä sinänsä Suomellakaan ainakaan mun mielestä, mun käsittääkseni, mutta just se, että ei suljeta absoluuttisesti mitään ovia, mitä ei ole pakko sulkea. Ei, koska jos nyt ihmiset sanoo... Että NATO, Naton NS tai NATO-jäsenten raja Venäjän kanssa nyt kaksinkertaistuu, kun Suomesta tulee myös jäsen, niin huomioon ottaen, että ne, puhutaan Naton ydinaseena, mutta nehän ei ole. Ne on amerikkalaisia pommeja, ei ohjuksia, pommo, pommeja, joista uusin versio on ohjattava. B612 ja siinä voi niin kuin Äh, kirjaimellisesti vääntää sitten niin kuin tuhotehoa sitten <coughs> äh, vähän niin kuin tarpeen mukaan. Niin tohta, Tosi karu ajatus, joo. <coughs> niin niin äh, sehän tulevaisuudessa viedään paikalle, koska se tippuu jos tulla niin no F-35 3 käytännössä. Ja. Odshan on, jos me ollaan puolet Naton rajasta Venäjän suuntaan, että ne lentää Suomen yli, ja silloin on varmaan ihan paikallaan, että Suomi jotenkin osallistuu, tai ainakin tietää, mitkä ne planeeton on. Ja sitten voi miettiä, että miten tämä tehdään. Ja vaikka ei olisi sellainen tilanne, niin jos nyt olisi rajoitettu tätä, että Suomessa ei voi niin kuin lentää yli tai mitä, mitä jos on harjoitus? Tai jopa operaatio. Ja sitten kyseinen hävittäjä joutuu niin tekemään pakkolaskun Suomeen. Kaikki nämä asiat pitää miettiä juridisesti, käytännöllisesti. Sehän ei ole vain sitten, että no nyt tänne tuli joku hävittää silloin pari Amramia tai JDAMia, vaan niin kuin se on eri asia, jos on B61 ilmeisesti. Niin mun mielestä hyvä, että ei mitään rajoituksia ja sitten katsotaan, että miten me osallistutaan. Se on niin mulle kestämätön ajatus, että Suomen hallitus on motivoinut NATO-jäsenyyttä osittain sillä, että tullaan ydin sateenvarjon alle ja sitten me ei osallistuttaisi. Ja sitten poistuttaisiin sit sateenvarjon alta. No, no nyt näyt näyttää siltä, että me varmaan osallistutaan tähän NPG Nuclear Planning Groupiin, sitten kun me on jäsen, ja yksi julkisuudessakin ollut mahdollinen osallistumistapa on Snowcat, eli ne tukitoiminnot oli sitten tiedustelu, hävittäjä, suoja tai pommittaja, suoja ja muut. Eli kantamatta sitä ydinasetta, niin miten me osallistutaan siihen operaatioon. Ja todennäköisesti Suomea sitten että jotenkin pyydetään kontrivoimaan taas, koska maantiede. Ja ihan ehkä hyvä, että emme etukäteen taas rajoittaneet mitään näistä pois. Ja siis ilmeisesti Suomella ei vieläkään ole omaa Väinämöinen-luokan ydinasetta, tuota vaikka semmoista on kovasti puhuttu tuolla, vai mitä se on, kekkosluokan tai jotain. Totta, niin mä, mä, mä just tänään kuulin, että jos se olisi tänään niin kuin, NATOn ydinaseet, USAn ydinaseet, paha, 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 mutta jos me olisi pohjoismainen, kiva vähän niin kuin ydinase, niin olisiko sen niin kuin nimiehdotus, jonka kuulin just tänään, on Mjölner, eli mm, sitten Thorin. Olisi. Niin olisiko tämä niin vähän pehmeämpi, kivempi versio siitä? Se on varmaan ehkä. helpompi. <laughs> <laughs> Mutta otetaanko tuosta viestinnästä vähän kiinni, koska sähän, sähän tota, otit kantaa tähän, että olisiko tästä pitänyt etupainoisesti vähän viestiä, viestiä antamatta etumatkaa, koska sittenhän miten se meni iltaa, joku ilta... Iltalehti, Newsweek, Joo. sitten sieltä se räjähti kaikkiin suuntiin, ihan vakavampiin, niin vakavampiin medioihin, vähän vähemmän redittiin reddittiin niin kuin Joo. ynnä muuta. Niin, eikö se nyt mennyt vähän penki alle? Niin kuin tietyllä tavalla. No sanotaan näin, että ei se ole voinut olla yllätys, että tämä asia herättäisi kiinnostusta Suomessa ja ulkomailla, huomioon ottaen, että olemme maa, jonka ei ole koskaan pitänyt miettiä ydinaseita. Ne on tiennyt, että tällaista asiakirjaa valmistellaan, jos siihen ei ollut mukaan ympätty tai rakennettu viestintäsuunnitelmaa, jossa on sekä, jos tämä tulee julki etukäteen, kuten tuli, tai sitten siinä päivänä, niin miten tästä viestitään. Niin kyllä, mun mielestä kun puhutaan ydinaseista, niin sellainen olisi pitänyt... Niin kuin Miettiä siihen mukaan. Sitten mä oon myös sitä mieltä, että vaaditaan laajempi keskustelu näistä asioista. Tavallaan, mä nyt kansalaisten koulutus, mutta oikeasti keskustella näistä asioista. Ja siihen pitää osallistua puolustusvoimat, myös sisäministeriö, se THL, niin niin laajempi keskustelu niin, että ei luoda paniikkia, vaan oikeastaan ymmärrystä. Tämän Ukrainan suhteen ollaan, tai oikeastaan Venäjän käytöksen suhteen että käyttääkö Venäjä taktisia ydinaseita. Ja sitten varmaan suurimmalla osalla on kuva strategista ydinaseista, missä niin kuin Manhattan häviää tai joku vastaava. Emme sano, että nämä on vaarattomia. Ja, ja hyvin usein niin kuin tutkijat sanoivat, että no ei ole sellaista kuin taktinen ydinase, poliittisessa mielessä, että jos joku käyttää ydinaseita, Venäjä, niin eihän Kiina tai kukaan katso, niin sitten sit Venäjä on oikeasti yksin. Mutta mitä se tarkoittaa kansalaisen näkökulmasta, niin se olisi varmaan hyvä käydä läpi, että en kun... Yritän muistaa, kuka se oli Twitterissä, se ollut korhonen, mahtava, hieno tota, niin, ä, lanka näistä, että kuten tiedämme asiakirjoissa, niin kylmän sodan aikana niin kun Eihän kukaan näyttänyt, että käytetään yhtä taktista asetta, vaan niin pari sataa, mm -hmm. koska niiden tuhoamisteho ei oikeasti ole kuin aika paikallinen. Tällaiset asiat mun mielestä on hyvä niin kuin käydä kansallista keskustelua. Se myös niin kuin vähentää sitä mahdollisuutta, että joku sitten kriisissä yrittää vaikuttaa meihin ja että se meni kansalaista läpi. Ja Keskustellaan siitä ihan niin kuin. Niin kuin Mä tiedän, metsästä, ojista, koulutuksesta, terveydenhuollossa. Se nyt on yksi asia, josta meidän pitäisi keskustella. Meillä ei vaan kauheasti kokemusta siitä, joka tarkoittaa, että ehkä olisi hyvä kouluttautua jokaisen itsessään. Ja voin suositella, YouTubissa on parempia ja huonompia, mutta siellä on oikeasti todella hyviä videoita. Parissakymmenestä minuutista monen tunnin sarjoihin, jos joku on kiinnostunut. Niin kannattaa vain Just. hakea ja katsoa. No, monessa sanotaan, että tieto lisää tuskaa, mutta ehkä tässä tapauksessa se on vähän päinvastoin. Että siitä saa tietynlaista turvaa, kun vähän ymmärtää vielä paremmin, että mitä, mitä nämä asiat oikeasti pitää sisällään. Mutta tuota, Ky vielä... kyllä, koska jos mun mielestä, sitten se niin tasavallan presidentti, hän on, mä luulen ymmärtävän sen ajatuksen juokson, mutta tämä niin kuin ajatus, että jos menee ydinaseisiin, niin sitten me ollaan kaikki kuolleita. Mm. Ei. Jos Venäjä käyttää neljä taktista ydinasetta Ukrainassa, niin ei se tarkoita, että Kyllä, se huomataan, mutta ei se tarkoita sitä, että yhtäkkiä niin kuin Eurooppa häviää tai mitään näitä asioita. Ja mä voin ymmärtää hyvin, että joku kuulija tai kansalainen niin kuin saa sen kuvan, koska näet, että jos presidentti on sanonut, että käytetään yhtäkin ydinasetta, niin, niin kuin maailma häviää. Se ei ole näin. Tässä olisi mun mielestä ihan hyvä, jos NATO ja Venäjä rupeaa nokittamaan toisiinsa ydinaseilla, niin silloin päästään strategisiin hyvin nopeasti ja silloin päästään siihen tilanteeseen. Mutta se on ihan eri asia kuin jos puhutaan yhden tai kahden taktisen ydinaseen käytöstä Ukrainassa. Historiallista, hyvin traagista, mutta sä ajattis, että me kaikki hävitään, niin se luo varmaan maan lisää pelkoa. Ja mä luulen, että silloin on haluttu niin kun painostaa sitä keskustelua pois, ja mä taas on sitä mieltä, että sitä pitää käydä kiihkottomasti, rauhallisesti niin, että kansalaisilla niin kuin, ei yhtä helposti ehkä synny sellaista niin paniikkistressi-fiilistä, kun ne katsoo uutisia. Täytyy sanoa, että ei tämä niin kuin, viestinnällisesti ihan täysin penkin alle mennyt siinä mielessä, että sentään nämä uutiset ei lähtenyt leviämään samana päivänä, kun THL päivitti joditablettisuositusta. <laughs> niin, se taas oli. viestinnällisesti <laughs> meni kyllä penkin alle. Mä, mä, mutta ehkä se vain kuvaa tätä, että jos jotain asia on työstänyt pitkään osana prosessia ja näkee, miten se on, niin, niin ei hahmota, miltä se näyttää ulkopuolelta, Joo. vaan on oikeasti niin kuin, ei pahan tahton, mutta oikeasti sokeutunut sille. Kyllä Joo. mä tiedän, että mulla oli, oli tuttuja, jotka niin soitti, niin miksi ne soittaa? Ja sanoin, että hei, mitä on tapahtunut, että sä tiedät, että, että, että mä oon niin ajamassa apteekkiin niin, kuin, niin, niin kovaa, kun autossa pääsee suunnilleen, että ostaa joditabletteja. Että mitä on tapahtunut, ja mä oon niin että Öö, en tiedä, mutta varmaan pitäisi katsoa uutisia. Että, niin kuin. <laughs> ja sitten se oli Just näin. vaan että, niin kuin, prosessin lopussa, niin ollaan julkaistu uudet suositukset. Tota, no, jos mä tuosta vielä otan kiinni sillä, että, mulla tuli tässä koko, koko jakson ajatellut se justiinsa, että vähän samalla tavalla, kuin me ollaan niin kuin, sanottu sitä, että, että maanpuolustus kuuluu kaikille siinä mielessä, että koetaan mahdollisimman niin kuin, saada esimerkiksi niin kuin reserviläisiä ja ei-reserviläisiä aktivoitumaan sen kriisi- ja resilienssin suhteen, niin samalla tavalla niin kuin näissä keskusteluissa niin koko yhteiskunta täytyy ottaa mukaan niihin. Ja, ja sitten mulla tuli tällainen kela, että, että onks, ja vähän niin kuin puhuttiin aikaisemmin, että onko tämä niin PV vähän passiivinen viestintä, niin onko se jatketta, tai jotenkin, niin kuin mä kelaan sitä, että mistä se johtuu, ja onko se nyt tämmöistä niin jonkinlaista suomettumisen ajan äh, niin jälkipyykkiä siinä mielessä, että että kun, jos PV on, on vuosikymmeniä on koittanut olla nyt se niinku sotilaallinen neuvonantaja, koittanut varoittaa asioista, tuoda eri asioita esille ja sitten vaikka poliitikko-tasolta on sitten hyssytelty, että ei, älkää puhuko näistä asioista, älkää tuoko tuollaista, tuollaista esille ja, ja, laitettu sillä tavalla niin kuin, näitä PV-juttuja pöytälaatikkoja, että onko PV niin kuin, organisaationa niin kuin, kyllästynyt tähän, että heitä siirretään niin kuin, syrjään ja sitten on todettu, että vain ei viestitä näistä asioista, että antaa jonkun muun hoitaa, ja nyt me ollaan tämmöisessä vähän niin kuin viestintätyhjössä, joka täyttyy sitten yleensä juorulehdistöllä tai podcasteilla. Tai jos sanoo <coughs> Mighty Finlandilla, eikö se näin ole? <coughs> Kyllä. En missä nimessä verrata meitä mihinkään juorulehdistöön, mutta niin. <coughs> tuota, niin, Varmaan näin, ja se on täysin ymmärrettävää. Se on tapa osoittaa sitä niin siviilisotilaskäsky suhdetta, että jos ei siviilit poliitikot haluaa, niin sitten emme toteuta sitä Fine. Hmm. Öm, Sitten varmaan tämä niin OPSEC-ajatus, joka on vieläkin vahva, että mitä vähemmän kerromme, sitä vähemmän vastustaja voi tietää. Mutta taas, kuten tuli esille nyt viimeisen parin päivän aikana tässä Airpower Seminarissa, niin nyt kun meidän pitää viestiä, me on puhuttu tästä aiemmin, öm, mahdollisille vastustajille, eli todennäköisesti Venäjälle, meidän liittolaisille, joka on asioita, menee ei ennen miettiä. Sitten meidän on myös koordinoitava se viestintä liittolaisten kanssa, ainakin jollakin tasolla. Ja sitten on tietenkin kansalaiset, reserviläiset muut. Niin ää, varmaan kulttuurimuutos, ja sitä nähdään nyt, ja se kipuilu menee aina riippuen henkilön niin taustasta, kokemuksesta. Sen, että ei nyt poikkeuksetta, mutta lähestulkoon kaikki suomalaiset upseerit, joita olevan niin jenkeissä, niin he on tavallaan imenyt ja ominut sieltä sellaisen niin tietynlaisen ymmärryksen viestinnän merkityksestä vähän riippuen, koska he on ollut siellä enää. Ja, ja sitten mä kuvittelen myös, että ne, jotka nyt on niin kadetteja tai YE-kurssilla tai muualla, niin, niin, heillä on ehkä luonnollisesti, heillä on tätä kaikkea kylmän sodan painolasti niin painolastia, oh, ja, heillä on niin. luonnollisesti niin eri touchi viestintään henkilökohtaisella tasolla somen kautta tai muuten, niin, niin eikö me nähdä muutoksia tässä. Ja Muutoshan aina tarkoittaa sitä, että kaikki ei ihan mene niin kuin nappiin, joskus mennään eteenpäin, sitten niin kuin organisaatio, niin kuin, äh, sitten vedetään vähän taaksepäin, joskus ei niin kuin ajatella, että tuostakin asiasta voisi, voisi viestiä, ei ole pakko, mutta siitä voisi kerätä pisteet himaan. Niin kuin me ollaan liikkeessä ja mä toivon, että tällaiset keskustelut kontribuoi siihen. Ne A rohkaisee puolustusvoimia ja sitten myös kontribuoi siihen kokonaisturvallisuuskeskusteluun, joka, joka, ei voi olla vain yhden viranomaisorganisaation käsissä. Se on epäreilua heille ja, ja, se ei sitten kata niin koko maata ja demokratian. Kata sitä koko turvallisuus, kokonaisturvallisuuden käsitystä. Kyllä. Niin. Just näin. Just näin. Hei, otetaanko tuohon tuota viivaalle, Tuossa tohon oli loistava lopettaa mun mielestä. Kyllä. Hei, tuhannet kiitokset, kun pääsit taas studioon. Hei, kuten aina kunnia olla täällä ja, ja hienoa olla ammattilaisten käsissä. <coughs> Kiitos. Palataan Kiitoksia. asiaan viikolla 53, just <tos> <Kiitos>. <tos>